Bedwars, mutta mulla on handcam. Tosiaan Bedwarsia, mutta mulla on handcami päällä. Moi. Ja joo. Pitäisköhän tehdä... No ei nyt tällä kertaa. Mä saatan tehdä ensi video jonkun Bedwars ASMR. Mut joo. Mä teen nyt ihan normaalin Bedwars-videon, mutta vaan mulla on handcam. Ja sit älkää sanoko mulle, että hei sä pidit sun hiirtä koko ajan täällä meidän oikeassa reunassa, niin me ei nähty sitä sun hiirtä. Mut muistakaa se, että tää on yksi mun ekoista videoista, missä mä käytän handcamia. Niin, joo. Eiköhän mennä suoraan ekan pelin pariin. No niin, täällä me ollaan ekassa pelissä ja mappina toimii Lightstone. No ehkä meillä on nyt tarpeeksi kamaa ja mä sit vihaan oikeastaan soloa, koska kaikki vaan rushaa sen ihan täysin ja mä kuolen heti. Mutta joo. Ainakaan niin ei oo käynyt vielä oikein toi. Siis tää tyyppä tekee yhden leijerin woolidefun. Ja se ei silti edes oo nopee. Siis mitä järkeä? Jos mä teen yhden leijerin woolidefun, niin silloin mä oikeastaan lähden rushaa ihan täysiä. Mutta mulla olisi ollut aikaa tehdä woolidefun, mutta ei silloin ei jaksanut tehdä. Mennäänpäs tähän Timu-generaattorille, saadaan se 3 diamondia. Haetaan vaikka protection ja trappi. Sitten lähdetään noille punaisille, niin ei ole niistä myöhemmin haittaa. Se menee hakee mun peliin. Onkohan vörry? No ihan. Viimeisesti. Siinä kesti oikeastaan aika kauan. Mä en edes tiedä miksi mä oon tappanut sitä, mutta no ihan sama. Mihin me lähdetään sitten? Mennään tappaa se punainen ehkä. Nyt mä tiedän miksei tehnyt puudefändiä. En ole minä täällä näin. 3 diamondia. Ei ollut lähelläkään, että voisin tippaa. Ei muuten oikeesti ollut sit lähelläkään. Känssätään tästä ton defendin päälle. Ei edes osaa fireballaa. Älä. Siinä oli eka peli.
Joo. Mennään suoraan toiseen peliin. No niin, täällä me ollaan meidän tokassa pelissä. Ja joo. No niin, yksi kordi vielä. Noin. Tehdään ensin defend ja lähdetään sit kaikki. Meidän peliä varmasti rikota. Okei. Tää lähtee midiin. Okei. Sitten noin. Ja sit lisää blokkeja ja noin. Ehkä tuukse tänne? Mitä järkeä? Siis Siis toi tekee tälleen. Eikä hae, eikö se vissiin haki jotenkin. Miten se ehti tässä ajassa hakea piikki? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Kiitos. Mä luulin jo. Haha. Lol. Siis mitä tää äijä niinku yrittää? On tosi kiva, että laittaa pelit. Niinku... katos. Kiitos. Mä teen näille ihan erittäin paljon. Ostetaan... armoria ja hiilapuuleja. Sitten vähän blokkeja. Armorit. Noin. Vielä ladderit. Noin. Ja lähet. Mä näin sut kyllä. Luuleksä, että mä en näe sua? Harmaa. Mä en edes tiennyt, että täällä on tällainen. No niin, siinä oli toka peli. Mennään kolmanteen ja viimeiseen peliin. No niin, täällä me ollaan meidän kolmannessa pelissä ja joo. Ja mappi on Cascade. Ostetaan tästä kaikki tarvittavaa. Niin kuin näin. Sitten defendi. Okei, vihreä rasha. Kiva. Mut se ei näköjään osaa rashaa, kun se tippuu, mutta toisaalta en mäkään osaa. Joten ollaan tasavertaisia. Noin tonne. Ja noin. Näköjään kyllä sä osaat rashaa. Mitä vitsiä?
semmonen video tällä kertaa. Ei mulla muuta. Nähdään ensi videon tai no ehkä jopa striimin parissa. Se ois moro!